10. 2 vuotta lähempänä lopullista tuhoa. Paskavuori. Sinne se meni. Seuraava. Mä voin pitää. Kiekatsoa. Oh. Wow! Se oli vähän niinku hävityspanossa asetuksella. Hei, siellä menee muuten hätäraketti, katos. Joo. Töölölahdella on joku merihädässä. Joo, se räjähti. Monttu, joo. Näissä on ruutia. Siena. Välttämättä olla hallitusta. Ei oo. Sinne meni. Siitä seuraava vielä. Viimeistä viedään. Huomatkaa, ei vaan asianmukainen turvavarustus. Nyt ne on ihan huurussa. On. Näetkö mitään? Noniin, käskyt ampuu. Vielä lähtee. Ota kun noin ihmiset menee tästä keräällä. Okei. Okay. Tai te voitte olla siinä. Sen sit saa. No mennään vähän sinne päin. Mallisuoritus. Viimeistä viedään. Jaha. Sytkä teki tenät. Joo, ei. Ei tee. Sulla. Näin mä. Kato. Asianmukainen varustus. Run! Run, Forrest, run! Woo! Noniin, hyvä. Tossa.